Okei, mitkä teidän mielestä on isoimpia sukupuoleen liittyviä tasa-arvo-ongelmia Suomessa? Ehkä palkkaus. Naisen ja miehen palkan epätasa-arvo. Naiset on edelleen alipalkattuja. Minusta tuntuu, että helpommin syrjitään eikä välitetä vanhemmista naisista verrattuna vanhempiin miehiin. Eikö toi armeija ole? Sitten mimmit vissiin tienaa vähän vähemmän. Naisten sortamisesta on lyöty rumpua vuosikymmenet. Kuulemme kerta toisensa jälkeen, että naiset törmäävät lasikattoon, naisia lyödään ja hakataan, ja että naisen euro on vain 80 senttiä. Tasa-arvo-ongelmat ovat mediassa ja kahvipöytäkeskusteluissa usein juuri naisten ongelmia. Tässä on kuitenkin mies, joka väittää sukupuolisen tasa-arvon räikeimpien ongelmien löytyvän aivan muualta. Noin 80% tasa-arvopolitiikasta on suunnattu naisten aseman parantamiseen. Mutta jos tarkastelee miesten ja naisten asemaa erilaisten tilastojen valossa, niin näyttää siltä, että miehillä on 80% tasa-arvo-ongelmista. What? Voidaan sanoa, että tasa-arvopolitiikka on kohdistettu täysin väärin, aivan väärään sukupuoleen. Henry Laasanen on jyväskyläläinen työtön tutkija ja tunteita kuumentava blogisti. Monet feministit pitävät Laasasen näkemyksiä niin väärinä, ettei tätä saisi edes haastatella. Kaikissa huono-osaisuuden kategorioissa miehistä on lähes 90% siellä pohjalla. Jos puhutaan asunnottomista, vangeista, syrjäytyneistä ynnä muuta, ne koostuu pääosin miehistä. Ja mä näkisin, että tasa-arvopolitiikan pitäisi keskittyä nimenomaan näiden huono-osaisimpien auttamiseen, eikä mihinkään naiseliitin nostamiseen pörssiyhtiöiden hallituksessa. Laasasen lista suurimmista tasa-arvo-ongelmista on tässä. Vain miesten on pakko mennä armeijaan. Yksinäiset miehet syrjäytyvät, pojat eivät pärjää koulussa, miehet häviävät huoltajuuskiistat ja miehet kuolevat 7 vuotta nuorempina kuin naiset. Lopulta miehet maksavat naisten eläkkeetkin. Laasanen vertaa, että miesten eläkkeisiin sijoittama euro on 70 senttiä. Tosiasiahan on, että miehet ovat suuri nettomaksaja eläkkeissä, miljardiluokan nettomaksaja vuosittain. Naiset ovat taas miljardiluokan hyötyjä. Sä oot kohta jäämässä eläkkeelle. Laskin ne työpäivät, 31. Varmaan hirveästi suunnitelmia, että mitä kaikkea kivaa aiot tehdä. Kaikkea mahdollista. Tilastollinen fakta kuitenkin on, että et välttämättä porskuttele kovin monta vuotta. Minkälainen vääryys se sun mielestä on, että miehet elää 7 vuotta keskimäärin vähemmän kuin naiset? Mikä vääryys? Ei se mikä vääryys on, se on vaan, että jos sä sit kertakaikkiaan niin lähdet ryppäämään, niin, se on oma valinta myöskin ja joka lyhentää ihan varmasti elämää. Sulla ei tällä top 5 listalla ole yhtään naisten ongelmaa? Ei ole. Minkä takia? No, koska ne ovat semmoisia vähän tekemällä tehtyjä ongelmia, jotka eivät ole todellisia ongelmia. Mistä mä tiedän, että tämä ei ole naisvihamielistä puhetta? Ei, mä sanotaan, että mä rakastan totuutta enemmän. Mä olen omasta mielestäni tässä oikeassa ja minusta silloin kun oikeassa, niin pitää omasta käsityksestään kiinni. Laasanen haastaa rajusti vallitsevat käsitykset aikamme tasa-arvon ongelmista. Pelkkää katkeran louskutusta vai aiheellista kritiikkiä? Hullu juttu yrittää nyt selvittää, mitkä ovat aikamme suurimmat tasa-arvon loukkaukset. Hankitaan tähän toinen näkemys. Top 5 lista vastakkaiselta laidalta, naisasianaiselta. Suurimpia tasa-arvo-ongelmia olisi naisten työurallaan kohtaamat haasteet sekä palkkauksessa että uralla etenemisessä. Myöskin naisiin kohdistuva hyväksikäyttö, seksuaalinen häirintä ja väkivalta. Naisten työhönottotilanteessa ulkonäköä arvioidaan enemmän kuin miesten, jopa palkkauksessa voi näkyä se, että mikä on naisen ulkonäkö tai ruumiin koko tai paino. Pajalan lista on tässä. Naisten heikko asema työelämässä, naisiin kohdistuva väkivalta, naisten ahtaat ulkonäkönormit, yksinhuoltaja äitien ja yksinäisten miesten köyhyys, naisten vaikeus yhdistää työ ja perhe.
sä täällä pyykkäilet? Joo, pyykkihommaa piisaa, varsinkin oksennustauti yön jälkeen, että silloin ei mitään muuta tekemistä olekaan kuin pyykkääminen. Sari Helin pyörittää yksin lapsiperheen arkea, kun aviomies on viikot töissä Brysselissä. Mulla on sellainen päivärytmi, että nousen aamulla itse erittäin hyvissä ajoin. Sitten herätän lapset ja teen aamupalan ja vien toisen päiväkotiin ja toinen lähtee ratikalla kouluun. Ja sitten kiiruhdan töistä sillä tavalla, että ehdin hakemaan toisen päiväkodista ja toinen on tullut koulusta jo. Kyllähän se aiheuttaa sen, että sähän tuijotat sinne kellokulmaan, sanotaan 3:30 lähtien, silleen koko ajan ding, ding, ding. Ja nyt mun on pakko lähteä, nyt mun on pakko lähteä, nyt vielä tämä puhelu, nyt mun on pakko lähteä. Ja sitten loput työt tehdään 9 jälkeen illalla kotona. Ja sitten olen mä luopunut yhdestä hyvästä, erittäin hyvästä tehtävästä perheen takia. Mä olisin ollut ihan yötä päivää töissä, 24/7. Nautin minuutin siitä ajatuksesta, että ihanaa, mä pääsen päätoimittajakerhoon. Ja sitten sen jälkeen tajusin, että en mä pääsekään päätoimittajakerhoon, koska en mä voi tehdä sitä. Harmittaako sua, että sun mies on viikot Brysselissä ja sä täällä pyörität tätä palettia yksinäs? Ilman muuta. Eli täytyy ajatella niin, että seuraavaksi on mun vuoro. Yeah. Meillä on nyt kaksi erilaista listaa sukupuolisen tasa-arvon ongelmista. Naisasia naisen ja miesasia miehen. Mä pyysin siis listan myös toiselta äärilaidalta, eli miesasia-aktiivilta. Mitä mieltä oot tästä listasta? Mä oon eri mieltä koulusta. Mun mielestä tuo väittämä on liian kategorinen. On tosi paljon poikia, jotka pärjää tosi hyvin koulussa. Armeijapakosta ei voi olla millään tavalla eri mieltä. Se, että miehet kuolevat varhain, eli mun mielestä sitä pitäisi vähän avata, että millä tavalla se on tasa-arvokysymys. Ja yksinäisten miehen syrjäytyminen oli munkin tasa-arvolistalla yhdessä yksinhuoltajanaisten kanssa. Outi Pajalan lista on tässä. Miltä näyttää? Minusta se ei vedä lähellekään vertoja miesten tasa-arvo-ongelmien listalla. Tähän liittyy tähän yksinhuoltaja-äitien asemaan monenlaisia suurempia ulottuvuuksiakin niin kuin miesten tasa-arvon kannalta. Tavallaan, että mitä suuremmaksi yksinhuoltajien saamat korvaukset nostetaan, niin sitä enemmän se houkuttelee naisia ryhtymään yksinhuoltajiksi. Tämä aiheuttaa sellainen järjestelmä, josta yhä suurempi osa isistä syrjäytetään sitä perheestä ja se isän rahat kierrätetään valtion kautta sille äidille, jotta sen ei tarvitsisi ryhtyä parisuhteeseen tämän miehen kanssa. Laasanen ei usko myöskään palkkauksen epätasa-arvoon. Tästä olemassa Pauli Sumasen tekemä tutkimus, jonka mukaan miehet tekee 20% enemmän työtä kuin naiset. Jos naiset saa 20% vähemmän palkkaa, niin tässähän ei ole mitään tasa-arvo-ongelmaa. Kaksi top 5 listaa, kaksi erilaista näkemystä tasa-arvon kipupisteistä. Kumpi lista on painavampi? Lähdetään hakemaan ratkaisua riippumattomalta asiantuntijalta, oikeusoppineelta, joka ei ole värjäytynyt tasa-arvotaisteluissa millään tavalla. No niin, mulla olisi tässä nyt kaksi listaa. Aikamme tasa-arvo-ongelmista. Sinä olet ihmis- ja perusoikeuksiin erikoistunut professori, niin pyytäisinkin, että josko voisit arvioida näitä listoja ikään kuin puolueettomasti? Välttämättä en osaa vastata siihen, että ovatko nämä välttämättä yhdenvertaisuus- ja perusoikeusloukkauksia, mutta epäilemättä niihin liittyy haasteita ja ongelmia perus- ja ihmisoikeusnäkökulmasta. Perusoikeusprofessorin lista aikamme suurista tasa-arvo-ongelmista on tässä. Miksi otit nämä esille? Naisten asema työelämässä esimerkiksi niin kaipaisi epäilemättä parannusta ja ongelmana on muun muassa, että palkkaus on edelleen naisilla alempi. Naiset päätyvät eri ammatteihin ja myöskin sitten palkkausjärjestelmät saattavat suosia miehiä. Jos ottaa täältä miesten ongelmista, niin tämä eliniän lyhyys tai ennenaikaiset kuolemat ovat merkittävä yhteiskunnallinen ongelma. Toisaalta perustuslaki edellyttää, että ihmisten itsemääräämisoikeutta ja vapauksia kunnioitetaan, joten pakkohoitoratkaisut eivät ole helposti käsillä. No siellä on armeijakin listalla.
selvästi tässä on yhdenvertaisuusongelma ja lainsäädäntö mieli hyvin voisi olla sellainen, että se turvaisi asevelvollisuuden toteutumisen niin, ettei tällaista sukupuolten välistä erottelevaa syrjintää tapahtuisi. Julkisoikeuden professori nosti esille tällaiset 5 ongelmaa. Oletko tyytyväinen? No en ole kyllä juuri millään lailla tyytyväinen, mutta on tietysti siihen tyytyväinen, että tuossa on 2 näistä, mitä mä nostin itsekin näistä miesten tasa-arvo-ongelmista, mutta enemmän tämä on vähän sellainen niin rulojätistä vetästy. Se ensimmäinen kompastuskivi on tämä media, joka ei nosta framille tällaisia miesten keskusteluja. Laasonen väittää, että virallinen tasa-arvohallinto ei ota huomioon miesten ongelmia. Onko todella näin? Meillä on nyt puolueettoman oikeusoppineen lista aikamme tasa-arvo-ongelmista, ja siinä on mukana muutama miehinkin liittyvä epäkohta. Miten pontevasti viranomainen on näihin ongelmiin tarttunut? Kansanedustaja Kari Uotila on tasa-arvoasiain neuvottelukunnan eli TANEn jäsen ja miesjaoston puheenjohtaja. Laasanen on arvostellut Uotilan linjaa rajusti. Mä oon aika paljon lukenut näitä hallituksen tasa-arvo-ohjelmia ja muita, niin näyttää, että hirveän vähän näistä miesten tasa-arvo-ongelmista päätyy sinne hallituksen tasa-arvo-ohjelmaan asti. Että mä haluaisin kysyä, että mikä tämän miesjaoston virka on siellä? Täytyy sanoa, että ei varmaan muissa maissa ole tällaista menettelytapaa, jolla näinkin hyvin miesten asioita tasa-arvopolitiikassa otetaan huomioon. Toki voi sanoa, että onko tehty tarpeeksi, onko saatu tarpeeksi aikaisin. Uotilan mukaan miesjaosto on käsitellyt kaikkia perusoikeusprofessorin listaamia tasa-arvo-ongelmia. Esimerkiksi tämä armeijan pakko vain miehillä, niin me käytiin erittäin pitkä keskustelu, mutta miesjaosto on sitä mieltä, että siihen sisältyy tasa-arvo-ongelma. Tasa-arvoasiain neuvottelukunnassa armeijasta ei kuitenkaan ole puhuttu. Ei meillä niin iso valta ole, että jos miesjaosto, tänne miesjaosto jotain asiaa käsittelee, niin koko valtakunta sitä seuraavana päivänä puhuu. Eikä teillä ole mitään valtaa ajaa lävittää tätä, että oletteko työ siellä vaan tossu alla ja vikisä? Joo, kun eduskunnassa, kun puhutaan lainsäädännöstä, koskee se tasa-arvolakia tai se koskee asevelvollisuuslakia tai mitä tahansa, niin ikävä kyllä se on enemmistö päättänyt. Tämä on toinen, mitä sä oot puhunut, että miehen vuosi on 11 kuukautta. Eli tästä on aika suuri yksimielisyys, että tämä on jonkinlainen miesten tasa-arvo-ongelma. Niin... Vasemmistoliiton miespoliittinen työryhmä on ehdottanut, että pitäisi luoda järjestelmä, jossa miehet kutsuttaisiin terveystarkastukseen johonkin kontaktiin. Mikä instanssi on se, joka on se moottori, joka siirtää ne rahat sinne miesten eliniän pitentämiset? Te puhutte 10 hyvää, mutta siellä ei sitä yhtäkään hyvää tahdo löytyä sitä ohjelmasta. Mutta nämä ihan oikeasti, niin ei se ole tahdon puutetta, vaan nämä isot tällaiset niin kuin asenteelliset ja arvoasiat muuttuu yhteiskunnassa hyvin hitaasti. Tasa-arvoyksikössä on ollut pitkään 16 naista, eikä yhtään miestä. Nämä on vaikeita juttuja, koska tällaisiin miehityksiin ei tasa-arvollakin sinällään nämä kiintiöt niin kuin, tuo turvaa. Jos jonkun asian pitäisi olla tasa-arvo, niin eikö tasa-arvo elinten pitäisi olla? Kyllä pitäisi olla, olen ihan täysin samaa mieltä, mutta syrjintää ei saa tehdä. Liian vähän miehet ovat koulutuksen saaneet ja pätevät miehet hakeutuneet. Niin, esimerkiksi pörssiyhdistysten hallituksiin pyritään hakemaan kiintiöitä, että kyllähän siellä se sukupuoli menee sen pätevyyden edelle. Mä olen lähinnä sanonut se, että Uotila ja Relander edustaa tämmöistä äärimaltillista miesaktivismia. Tuodaan kyllä semmoisia aloitteita politiikkaa, jotka on feministienkin sulatettavissa. Varmaan että siitä syystä olettekin kansansuosiossa ja eduskunnassa. Minä väitän kyllä niin, että edustamani linja on paljon järkevämpi. Sellainen, että se on nollasumma peliä. Ja pitää voittaa toinen sukupuoli, jotta oma sukupuoli vahvistuu, niin se on musta väärä lähtökohta. Ei se ole mitään äärilinjaa, vaan se on sitä oikeaa tasa-arvoa. Tämmöistä tyypillistä poliitikon puhetta, että antoi vähän vahvistusta sille, mitä mä olin kuvitellutkin, että se on enemmän semmoista, puhutaan miesten asioista, mutta jos ei ne etene mihinkään, niin jätetään sitten siihen. Ja... Sä et tossa sellaista äärilaidallista ladannut kuin netissä, niin ootko sä alkanut katua linjaas? No, ei, mä tiedä, kai sitä vaan menee pupupöksyn, kun kansanedustaja heitetään esiin. Hänellä on oma tapansa toimia ja minusta hänen tapansa on väärä ja minä puolustan omaa tapaani. Mitäs jos tää sun linja onkin väärä? En mä usko, että se on väärä ainakaan niin kuin tasa-arvokeskustelujen kannalta.